Nyt. Olen pieni kolhoosimuori. Ei ammon hei, minä olen ihan kiltti mummo päivää. Kauhea nälkä. Kiltti mummo, täältä tulee mummo. Hei, sama pieni lapsi. Kauhea nälkä. Olen pikku kolhoosi mummo, ei saada puuroa aamulla. Kauhea nälkä. Pikku mummo, hieman mahan väänteillä. Kauhea nälkä. Oi, oi. Nyt oli hyvä. Vai vieläkö se sypyy? Olen kiltti kolhoosi mummo. Hirveä nälkä. Kakkosen posti. Tuli Jouko Kosti.